Ai moi! Mun nimi on Kerkko ja te löysitte mut painottomassa tilassa. Seuraavaksi suunnataan Jupiteriin, kun käsittelyssä on Operaatio Outland. Operaatio Outland sijoittuu Jupiterin kuussa toimivalle Titaanikaivokselle. Olosuhteet Ion kuussa ovat karut, olemattomasta painovoimasta klaustrofobisiin vapaa-ajan tiloihin. Kaikesta huolimatta laitoksen johtaja on onnistunut puskemaan tehokkuuden ennätyksellisen korkealle. Mutta kun kaivostyöntekijä toisensa jälkeen kuolee mystisissä olosuhteissa, uusi sheriffi alkaa epäillä, että kyseessä ei ole pelkkä sattuma. Kuolemien taustalta paljastuu salaliitto, jonka vain sheriffi uskaltaa haastaa. Elokuvan pääosassa nähdään legendaarinen Sean Connery. Mä olen Connery-fani, mutta välillä mä joudun miettimään, että onko hänen suosionsa kiinni hänen näyttelijän taidoistaan vai puhtaasta karismasta. Hän on kuitenkin tehnyt uransa aikana niin erilaisia ja niin erikoisia elokuvia, eivätkä ne aina ole kaikki kauhean hyviä. Parhaimmillaan Conneryn esittäessään kulmikkaita viranomaisia, jotka ovat idealistisia, mutta joiden metodit herättävät pahennusta. Sheriffi O'Neillin roolissa Connery pääseekin vahvasti mukavuusalueella. Hän saa pätkiä pahiksia pataan ja kyykyttää jengiä äijällä asenteella. I would like a report of all of these incidents that have happened during the past 6 months. I'd like it really soon, or I might just kick your nasty ass all over this room. Conneryn rentous vaistaa kaikessa läpi. Operaatio Outland voikin olla yksi hänen parhaista roolisuorituksistaan. O'Neill ei ole pelkkä macho-öykkäri, vaan Connery pääsee myös tunteilemaan. O'Neillin perhe ei millään sopeudu Jupiterin ankariin olosuhteisiin, joten vaimo häippäsee lapsi mukanaan, mikä vain entisestään korostaa O'Neillin kasvaa kyynisyyttä ja eristyksen tunnetta. Koskettavimpia kohtauksia on, kun O'Neill saa poikansa videopuhelun päähän ja Conneryn vähäileinen hiljainen katumus vakuuttaa. Valitettavasti lapsinäyttelijän tönkkösuolattu roolisuoritus uhkaa viedä maton alta Conneryn eläytymiseltä, kun poika on todella liisterisesti, että I love you, daddy. Kuolemien taustalla on mainareiden suosima huumausaine, joka auttaa jaksamaan pitkissä työvuoroissa, mutta johtaa lopulta psykoosiin. O'Neill hoksaa, että huumauskaupasta vastaa johtaja Shepard, jonka kanssa välit ovat olleet alusta lähtien vähintäänkin jäiset. Shepard haluaisi vaientaa kaikki riskit rahalla, mikä taas ei istu O'Neillin ajatusmaailmaan. If you're looking for money, you're smarter than you look. If you're not, you're a lot dumber. I'm probably a lot dumber. Juonen merkittävin epäkohta on, että kuolemantapausten mysteeriä olisi voinut pitkittää edes vähän pidempään. Nyt johtajan osallisuus paljastuu hyvissä ajoin ennen elokuvan puoliväliä. Korvikkeeksi saamme useita häiritseviä kuolinkohtauksia, kun mainari toisensa jälkeen menettää järkensä. Yksi repii avaruuspukunsa auki ja räjähtää alipaineessa, toinen järjestää panttivankitilanteen ja kaikilla on sellainen kuumottava hullunkiilto silmissä. O'Neill saa myös huomata Shepardin lahjoneen miltei koko henkilökunnan. Edes O'Neillin omat alaiset eivät suostu auttamaan tutkimuksissa. O'Neill saa kuitenkin taivuteltua laitoksen vastahakoisen lääkärin avukseen. Francis Sternhagenin esittämä tohtori Lazarus on yhtä piikikäs kuin O'Neill ja vihjaa usein olevansa burnoutin partaalla. Lazaruksen taustatarinaa ei avata sen kummemmin kuin O'Neillinkään, mikä on tavallaan aika virkistävää. Katsoja saa itse kehittää nämä omat taustatarinansa, mutta hahmojen kärsimät traumat selvästi yhdistää heitä ja vähitellen yhteistyö vahvistuu kunnioittavaksi ystävyydeksi. Outland on osittainen uudelleenfilmatisointi lännen klassikosta High Noon, jossa Gary Cooperin esittämä sheriffi kohtaa lainsuojattomien jengin yksin, kun kukaan kaupungissa ei suostu auttamaan. Outland toisintaa tämän asetelman, kun johtaja usuttaa palkkamurhaajat O'Neillin perään. Tässä kohtaa elokuva uhkaa lässähtää. Laitokselle saapuu sukkuloita kerran viikossa ja kaikkialla on jättimäisiä digitaalisia kelloja, jotka laskee aikaa seuraavan kuljetuksen saapumiseen. Se on visuaalisesti hyvin tyylikäs, mielenkiintoinen elementti ja selkeästi tarkoituksena on nostattaa jännitystä, mutta on vähän outoa, että O'Neillin annetaan kekkuloida keskenään niin monta päivää ihan rauhassa.
Odotellessa nähdään kuitenkin hieno kohtaus, kun O'Neill ryntää henkilökunnan tiloihin ja pyytää jengiltä apua. Mutta kaikki kollegat ovat tosiaan niin korruptoituneita, etteivät korvaansa lotkauta. Tähän O'Neill toteaa happamasti, I thought so. O'Neill ei tietenkään alistu kohtalonsa, vaan kehittää sotasuunnitelman, joka hyödyntää kaikkia laitoksen tiloja. Pääsemmekin loppuhuipennuksen kaksintaisteluiden lomassa ihailemaan elokuvan eittämättä vaikuttavia erikoistehosteita, jotka toteutettiin innovatiivisella kameratekniikalla. Introvisioniksi kutsutun teknologian avulla pystyttiin heijastamaan studiossa olevat näyttelijät sekä etu- ja takaprojektoidut erikoistehosteet suoraan kameraan yhtä aikaa, vähän saman tapaan kuin nykyaikaisissa virtuaalitodellisuuskameroissa. Tämän tekniikan ansiosta näyttelijät seikkailevat pienoismalliympäristöissäkin saumattomasti. Tekniikka oli myös ainoa syy, miksi yksi tuotantotiimin keskeistä roolista suostui projektiin ylipäänsä. Puhun nyt elokuvan kuvaajasta Steven Goldblattista. Outlandin on ohjannut ja käsikirjoittanut Peter Hyams, joka on ohjannut useita tuottoisia, mutta unohdettuja tieteiselokuvia, kuten Time Cop ja Avaruusseikkailu 2010. Ja Friendit-fanit tietää erittäin hyvin vielä yhden Hyams-klassikon. Capricorn 1. She doesn't know hello, but she knows Capricorn 1. Hymesilla oli tapana myös kuvata omat elokuvansa, mikä tietysti loukkasi virallisen Director of Photographyn tunteita. Vaikka Goldblatt käytännössä syrjäytettiin tehtävästään, hän jäi mukaan oppiakseen Introvisionin salat. Tehosteilla herkuttelevien ulkokuvien lisäksi myös itse laitos viehättää visuaalisesti. Tai siis sisätilat ovat kuluneita, ahtaita ja teollisia, mutta aidot lavasteet auttavat katsojaa uppoutumaan elokuvan keinotekoiseen maailmaan niin paljon paremmin kuin nykyaikaiset digitaaliset tehosteet. O'Neill tarkkailee aitoja TV-monitoreja, hän painelee aitoja tietokoneen näppäimiä. Koko maailma tuntuu niin käsin kosketeltavalta. Joskin toivon, ettei O'Neill koskettele itseään tarkkaillessaan pervoa yökerhoa. Outlandissa on kyllä vahva westernin maku. Kaivos ulkoavaruudessa on futuristinen versio Villin lännen uudisasutuksesta, jota suoraselkäinen sheriffi vartioi. Westernien klassinen kunniateema yhdistyy modernien tieteiselokuvien etiikan ja liiketoiminnan ongelmakohtiin tavalla, joka muistuttaa eräästä vain muutama vuotta aiemmin julkaistusta Skifi-klassikosta. Suositun faniteorian mukaan Outland sijoittuukin samaan universumiin kuin Alien. Sean Connery ei ehkä taistele avaruushirviöitä vastaan, mutta Outlandin maailma on erehdyttävän lähellä Ridley Scottin ohjaustyötä, visuaalista tyylistä pahainteiseen musiikkiin. Kummassakin elokuvassa on vahva antikapitalistinen alavire. Outlandin kaivoksen omistaja Con Amalgamat voisi hyvinkin olla Alien-leffoista tutun Weylandin kilpailija. Nämä yhtymäkohdat on tuskin sattumaa. Niin Alienin, Outlandin kuin Blade Runnerin taustalla on sama tuottaja, Alan Ladd, joka toikin mukanaan Outlandiin liudan Alienin tekijöitä, erikoistehosten velhoista säveltäjä Jerry Goldsmithiin. Tuotannossa on mukana myös huippuleikkaaja Stuart Baird, joka on editoinut hittielokuvia Supermanista Casino Royalleen. Mutta siis miettikää, jos Outland on osa Alienin maailmaa ja Alienilla on todistettu yhteys Blade Runneriin ja Predatoriin, siis elokuvien maailmoiden sisällä, niin sehän tarkoittaa, että Sean Conneryn esittämä O'Neill ja Arnold Schwarzeneggerin Dutch asuu samassa universumissa. Now that's a movie I wanna see. Outland on tunnelmallinen ja harmillisen ylenkatsottu tieteiselokuva helmi. Paikoin sitä vaivaa tietty katsojan aliarviointi. Alkuteksteissä Jupiterin Ioku kirjoitetaan auki foneettisesti Io, jottei katsoja lue sitä sanana low tai numerona 10. Myöhemmin O'Neill kaappaa johtaja Shepardin lähettämän viestin, jossa hän tilaa palkkatappajat paikalle. Ja dialogi oikein vääntää asian rautalangasta, kas kun Shepard ei sano, että hei, nyt kun me ollaan tässä näitä tarinan pahiksia, niin eiköhän tapeta tarinan sankari. Sama tyhmentäminen vaivaa toistakin Alan Ladd-tuotantoa, alkuperäistä Blade Runneria, johon lisättiin idioottimainen kertojan ääni tuottajien käskystä. Joskin en tietenkään tiedä, että oliko kyseessä Ladd itse. Se olisi tietysti vähän outo veto visionääriltä, joka on ollut tuottamassa alkuperäistä Tähtien sotaa. Joka tapauksessa nämä detaljit on vähäpätöisiä. Kokonaisuutena Outland on erittäin vahva ohjauksesta erikoistehosteisiin. Ja kaiken keskiössä on elokuvan päätähti Sean Connery, jonka roolisuoritus tarjoaa aimo annoksen machoa toimintaa ja yllättävän vilpitöntä draamaa.
Ja hei, vilpitön kiitos sinulle, että katsoit tämän videon. Jos tykkäsit tästä videosta, niin muistathan tykätä tästä videosta ja tilata mun YouTube-kanavan. Kaikissa paistaa läpi Connerin rentos. Laitokselle yhteistyö vahvistuu. Tai siis joten ei muuta kuin Mars matkaan.